Huu. Joo. No joo, kyllä mä varmaan kuulen tästä. Mulla on vähän tuossa työpuolesta niin kuulo huonontunut. Mä luulen, että ensimmäisenä hävisi sitten korvista se järjeääni, että sen takia mä oon tässä. Mutta ei mitään, siis mulla oli pakko tulla niinku, tekee jotain tälle niinku, tasolle täällä Kerubin stand-upissa. Piti laskea se sinne about 160, pikkusen päälle, pikkusen alle. Se on vähän, että onko Jyri vai Matti vai minä lavalla. Ei mitään, siis ihan oikeesti. Nyt jännittää tosi paljon. Mä oon ensimmäistä kertaa stand-upin merkeissä. Mun mielestä se on itse asiassa aika paska termi, koska vaikka me kuinka seisoisin, niin en mä näy kuitenkaan sinne takariviin. No joo, mutta toisaalta onneksi meillä on niinku tässä, että kun taso vedetään alas, niin onneksi meillä on Jussi, jonka kanssa me voidaan niinku pistää se vähän leveäksi. Että tullaan nyt leveltä rintamalta sitten. Ja me on pakko pyytää anteeksi, me joudun luntaa tästä lapusta, mutta se on vähän tämmöistä ensimmäisellä kerralla. Silloin kun joskus ensimmäisellä kerralla, niin silloin ei ollut lappua, mistä luntataan. Ei mitään, toisella kerralla tuli sitten Vilma. Joo, mutta ihan oikeasti siis ensimmäistä kertaa en ole lavalla, että mä oon ollut yleisön edessä esiintymässä useinkin ja aloitin itse asiassa silloin joskus, no on siitä jo 10, 11, 12, 15, osaanko mä laskea niin pitkä aika ja mä olin silloin pitämässä semmosia niin kuin, no olin nuorisovaltuustossa ja innostuin tuosta niin nuorisojärjestötoiminnasta ja kaikesta tämmöisestä ja sitten kävin pitää jossain vaiheessa niin luentoja näille ihmisille, jotka silloin oli aktiivisia, että miten jaksaa siinä toiminnassa. Ja se, että mitä palautetta sain, niin se oli kyllä, no, monet tuli kiittelemään sitä, että parhaat unet, mitä on koskaan saanut sen luennon aikana. No, onhan se toisaalta osunut sitten ihan kohteeseen. No ei mitään siis. Mä luulen, että monet teistä saattaa, tai ainakin toivoisin, että tunnistatte minut tuolta muista kuvioista. Mutta olen siis... tätä ei pitänytkään sanoa vielä tässä vaiheessa. nyt jää arvoitukseksi, että mistä te minut tunnette. Olen tosiaan ehtinyt tekemään aika paljon kaikkea tässä elämäni aikana. Sitä on kuitenkin jo pitkälti päälle keski-iän, eli 30. Mikä se on? 27. Missä vaiheessa ne ihmiset kuolee yleensä? 28. No joo. Mut joo. Vaikka nyt sanotaankin, että tällä uskaltaa heittäytyä niin kuin lavalle mut sit mä oon hirveän ujo sitten, kun menee niin kuin naisten kanssa tämmöiseen meininkiin. Mä yleensä pyörin baareissa kyllä paljon. Sieltä varmaan muuten itse asiassa monen tunnistaakin. Mulla oli yksi tämmönen tapaus, pakko kertoa. Mä olin silleen niin baaritiskillä ja katsoin, että siinä on niin todella hyvän näköinen nainen nyt tiskillä. Ja kaverille sanoin silleen, että uskallanko mä mennä juttelemaan? Voinko mä mennä juttelemaan sille? Niin arvoin ja arvoin ja arvoin. No sit mä lopulta menen siihen niin kuin, että moi. Mä ottaisin vielä kossukolan ja jaloviinan siihen viereen. Okei, se on 6,50 plus 4,90. Niin, siis mä oon baarimestari. Joo. Teisi mitä, siis oikeesti baariasiakkaana on todella vaikeeta, niin mä oon ainakin huomannut. Noin niinku baarimikon silmin, että se on, tullaan niinku tiskille. Ja siinä vaiheessa ei niinku mitään hajua, että mitä tekee mieli niinku ottaa juomista. Ja no yleensä se niinku tilaus on sitten se, että voisinko mä saada jotain hyvää ja mikä menee hyvin päähän. Totta kai, siis asiakas on aina oikeassa ja saa sitä mitä tilaa, niin jotenkin mä kuitenkin ihmettelen sitä, miksi siitä tulee hirveästi sanomista aina ennen kuin poliisin suunnalta, että kun sille antaa sen jalo ja vetää turpaa. Tai jos vetää housut alas. En voi ymmärtää. Että jos ootte baarissa asiakkaana, niin tietäkää mitä tilaatte.
Oikeesti muuten saatte sitä mitä tilaatte. Noniin. Mulla on semmonen jännä tapa, tai siis se, että mä yleensä pidän hattua päässä. Se on yksi syy. Tälleen 30-vuotiaana niin toi hiusraja alkaa karkaamaan. Se olisi ihan kiva, jos se niin tulisi semmonen pieni päälevikalju tai... Mutta jotenkin mä luulen, että mun vanhemmat teki mulle vittumaiset ja antoi sellaiset geenit, että se hiusraja karkaa tuonne niskaan. No, se on vähän ikävää, kun se sitten hiusten kasvu kuitenkin alkaa siellä. Se on kai tämmönen joku persialkaista ongelma. Jyri varmaan tietää. Tai en mä tiedä, onko sulla sellaiset geenit. Ehkä ei olekaan. No joo. Okei, mutta on tästä yksi hyvä puoli. Tai no, hyvä ja hyvä. Mä oltiin kerran tuossa pari kesää sitten kaverin kanssa Korkeasaaressa. Sitten tuli puhe, siellä niinku kierreltiin ja katseltiin, että joo, kivan näköisiä eläimiä, ei vielä ahdista hengitystä ja heti ihan, kato tuolla apinoita. Ja siinä sitten lopulta, tai niin kuin jossain vaiheessa tuli puhe, että millaisia tatuointeja meillä on. Ja no, pakkaan se oli sitten ruveta esittelemään sitä, että millainen kuva mulla selässä on ja siinä vaiheessa sai juosta. Itse kun siellä on oikeesti, siellä on niinku laumahoitajia, järjestyksenvalvojia ja kaikkea huutaa siellä kova ääneen, että nyt on apina karannut häkistään. Pikkasen oli vaikeaa. Ja sit, no, kuten näette, niin ei tässä hirveän kovasti juosta. Mulla oli hirveän kiva kesätyö kyllä siinä kesänä sitten. Ja sieltäpä tulikin sitten todistettua sellaista yhtä tarinaa, että kun kyllähän nyt tiedetään, että elämän sekaantuminenhan on Suomessa kiellettyä. Mut kyllä siinä vaiheessa, kun niinku leijona alkaa panettaa, niin kyllä siinä häkki heiluu. Wow! Ensimmäiset aplodit! Näin pitkään meni. En tiedä mitä kello. No okei. No, kiitos näistä. Nämä olivat erittäin mukavat. Joo. Mutta kuten sanottua, niin mä oon ehtinyt jo semmoiseen kypsään miehen ikään ja oon ehtinyt tässä elämäni aikana tekemään vähän kaikenlaista. Ja no tää nyt on semmoinen viimeinen hullutus, mutta tää nyt menee ihan kokeilun piikkiin. Se edellinen kokeilu ei ehkä ihan voisi sanoa, että onko siitä niin hirveän ylpeä. Jos miehet rupeaa tekemään mieli kakkoseen, niin ei kannata käyttää liukkarina tommosia hajustettuja juttuja. Tai no, miksei. Kyllä ne seuraavana aamuna, kun menet paskalle, ne haisee ihan kivalle. Joo. Mutta ihan oikeesti. Siis mä oon myös lähtenyt sitten tuossa muutama vuosi sitten Kanarilta, palasin takaisin ja rupesin opiskelemaan teologiaa. Teologia on hirveän hieno aine, Jussi tietää. Jussi on vieläkin siellä ja Jussi on tullut 10 vuotta ennen minua taloon. Muistaakseni mä oon ollut jo 3 vuotta, että josko se sieltä joskus pääsisi pois. Mutta toisaalta onpa siinä, aina voi vedota siihen, että ei se herranenkaan ole vielä valmistunut, jos minäkään en valmistu. Mutta tosiaan siellä on siis sellainen aine, mikä meidän pitää niinku opiskella kuin uskontotiede. Eli siis me käydään läpi kaikkia niin maailman uskontoja ja tässä kohtaa sitten niin tuli semmonen, että aha-elämys yhdellä luennolla. Nyt mä tiedän, mistä nämä kaikkien uskontojen paholaiskäsitykset on saanut alkunsa. Se on mun ex-anoppi. Ihan oikeesti sellaista, sen jälkeen kun mä hänen tutustuin, mä en ole osannut pelätä enää mitään muuta. Onneksi sitten tosiaan mainitsin, että olinkin Kanarialla, niin siis ex-anoppi. Se piti, sen mainitsin. Meidän erohan sattui hirveän hyvään väliin. Tai siis erottiin tosi hyvissä väleissä. Mun ex-vaimoni oli Porissa ja minä olin siellä Gran Canarialla. 6000 kilometriä luulisi riittävän siihen, että anoppi, tai siis ex-anoppi,
ei ole seuraavana aamuna soittamassa ovikelloa. Hei, joo, mä olen Kari-Antti Kitunen. Mä tein tänään ensimmäisen stand-up-keikkani ja tää DVD on myynnissä. Jos haluatte hyvän nukahtamislääkkeen, 18-vuotiaat ja sitä vanhemmat reseptin kanssa saa kuvalla. Ja jos olette herkkiä tai muuten vain alaikäisiä, niin sit ääniraitaa saa. Kiitos. Oikeesti antakaa vielä iso aplodit. Mies, joka oli oikeesti kokeiltunut VR-konduktööriksi. Antakaa sitä. Ilman muuta. Mä älyön nyt, että se laittoi niinku puoli tuntia ennen kuin tää ilta alkoi, että sori, saatan olla vähän myöhässä. Mutta oikeesti antakaa isot aplodit vielä. Eka keikkaa on todella vaikea. Ja samalla aplodilla otetaan Rakis eli Markus Vuostarin lavalle.